Multa on toivottu 4 vuotta podcastia ja nyt se on täällä ylihuomenna Suplassa. Tässä podcastissa en todellakaan juttele yksin, sillä julkisuudessa tutut miehet tulevat minun, voisiko sanoa, piinapenkkiin. No, ei vaan piinapenkkiin, vaan ihan juttelemaan kuin mies miehelle. Ja puhutaan kerrankin tunteista ja siitä, miltä on tuntunut, kun jotain on tehty, eikä pelkästään vaan, että mitä on tehty. Ykköskaudella vieraana muun muassa, ja lisää vielä tulee, mutta muun muassa Aki Linnanahde, Arman Alisad, Antti Reini, Paleface, Joel Harkimo, Mikko Kekäläinen, jne. Ja lisää on vielä tulossa. Ja myös mä kysyn joka ikiseltä näiltä tietyiltä miehuuden peruspilareita, mitä he on mieltä. Ja kysyn myös jokaiselta, millainen on heidän mielestään kova jätkä. Eka jakso siis ulkona. Ylihuomenna samalla sitten näette, kuka on ensimmäinen vieras. Kuka ottaa kuuntelun tämän podcastin.